Hei lapset, etsimme kotikissoa, jolla on erikoinen nimi. Tiedättekö ketään sellaista? Muistaakseni joku kaksijalkojen aamuruoka? Vau, oikeesti! Olemme kaikki sellaisia. Olen munakas. Olen pekoni. Olen voileipä. Olen vohveli. Olen mustikkapiirakka. Olen kaurapuuro. Olen maksamakkara. Olen karjalanpiirakka. Olen tomaatti. Olen saaristolaisleipä. Olen munavoi. Olen nakki. Olen baakeli. Olen mysli. Olen korvapuusti. Olen banaani. Olen kinkku. En usko, että löydämme etsimämme. Olen nätisti juurilähde. He odottavat vuorojaan. Olen riisipuuro. Olen keksi. Olen kahvi. Olen kinkkujyrstösämpylä. Olen mansikkahillo. Olen jogurtti. Olen suklaamuro. Olen maito. Olen croissantti. Olen salaatin lehti. Olen marjakiisseli. Olen pispipuuro. Olen smoothie. Olen kaakao. Olen vihreä tee. Olen appelsiinimehu. Olen lähdössä. Juurilähde.